Erinomaista päivää kaikille audion ystäville tai audion käsittelijöille tai hertsin nypläjille, mitä ikinä teettekin audion parissa. Mä tähän avasin tämän yhden miksauksen, minkä mä taannoin tässä miksasin juuri viime viikonloppuna. Tai erään bändin levy tai sen bändin nimi on Wunderbaum. Ja 9 biisiä, joista tää oli nyt viimeisin. Eli mä nyt nopeasti avaan, että mitä tässä tapahtuu. Mulla on tästä sitten olemassa niin kuin semmoinen 3 tunnin mittainen tutoriaali, missä mä alusta loppuun teen tämän. Toki tähän on jälkikäteen tullut pieniä muutoksia sitten sen tutorialikin jälkeen, mutta se ei ole se pointti, vaan se, että mitä kaikkea tässä nyt sitten niin kuin prosessin edetessä, kun tämmöisen pläjäyksen miksaa, niin tapahtuu. Eli mä en tätä itse taltioinut, tää on tuolla Studio Itäsiivessä, Lahtosen Tommi taltioinut, ja tää projekti tuli aivan niinku hyväkuntoisena, eli tää oli niinku aika, kaikki oli nimetty aika hyvin, ja nyt tietenkin mä oon sen siistinyt sit vielä tarkemmin, että helpottaakseni tätä miksaushommaa sitten. Eli tää on ihan perusbändi, rummut, basso, 2 kitaraa, joista sitten bassotaiteilija myös laulaa. Ja molemmat kitarataiteilijat laulaa sitten stemmoja. Ja tänne on jonkun verran tehty tällaisia niin kuin lisästemmaraitoja sitten, tai sitten livenä pysty ilman koneita tuottamaan, mutta tässä musiikkigenressä nyt ei ole niin justiinsa sitten. Mutta lähdetään katsoa, eli tämä on mun tyypillinen tämmöinen niin kuin lähestymistapa tämmöisen levymiksaamiseen on se, että mä miksaan ehkä 1 tai 2 tai 3 biisiä aluksi aika niin kuin nopeallakin tempolla, että mä siinä niin kuin kartoitan sen genren ja opettelen sen bändin tavallaan niin kuin soundin, että miltä se bändi pitää kuulostaa. Ja sitten mä lähestyn muutamalla biisillä heti kärkeen sitä hommaa ja niistä sitten niistä 3 biisistä, tai voi jopa olla, että sattuu ensimmäiselläkin biisillä tämmöinen ilmiö, että mä päätän, että no, tässä nyt on se soundi, mitä mä lähden tekemään. Ja mä teen siitä semmoisen workflown, että mä kopioin ryhmäraidat, kitararyhmät, siis kaikki niin kuin yksittäiset raidat kopioin, tai niiden asetukset kopioin, ja sitten siirrän ne siihen uuteen biisiin. Ja silloin mä pääsin aina lähestymään sitä heti samalta puolelta kuin sitä, milloin mä oon sen päätöksen niin kuin tehnyt, että miltä se pitää kuulostaa, koska muuten helposti, kun korva tottuu tiettyyn ja sä et välttämättä oo enää sama ihminen siinä kohtaa, kun se seuraava biisi lähtee miksaukseen, niin sitten säilyy semmoinen punainen lanka siellä. Toki sitten hirveästi tulee muutoksia biisikohtaisesti, mutta että on joku lähtökohta. Ja mä en koskaan käytä mitään templeittiä, mulla ei ole olemassa mitään templeittiä. Eli mä työskentelen Nuendolla alustalla, sitten mulla on tässä DSP:tä paljonkin, josta mä jauhan sitten muissa videoissa enemmän, mutta Universal Audiota ja Focusritea ja SSL ja PowerCorea nyt tuutte näkemään. Ja sitten mulla on tässä myöskin rautaa tuossa nytkin on ajossa sitten mukana. On putki EQ:ta, noita Warm Audiota, Pultec-tyyppisiä putki EQ:ta on Transit Designeria 1176 räkissä ja PCM42 Delay on tässä biisissä ja olikohan tässä Precasti M7, ei ollut tässä. Mut joo, eli hommahan lähtee sillä liikenteeseen aina kun tulee tämmönen biisi, mitä itse jo äänittänyt, niin mä tutustun ensiksi siihen niin kuin työpaikkaan sillä lailla, että mä siistin kaikki raidat. Mä taimaan ensiksi, niin kuin jos rummusta lähdetään nyt liikenteeseen, mä taimaan nämä rummut sillä lailla, että nämä vaiheet mätsää. Eli positiiviset ja negatiiviset aallot, harjat kulkee samalla lailla. Eli tuossa on monotila, esimerkiksi stereotila, niin ne on niin kuin niiden aaltomuodot on ikään kuin yksi korva kuuntelisi niitä. Eli sehän siinä on monesti, kun etäisyyttä on monta metriä
mikkien välillä, jopa rumpusetin välillä on paljon niin kuin aikaeroja. Niin mä mätsään kaikki, myöskin virveliä ylä- ja ala mikin, bassarin sisä- ja ulkomikin vaiheet mä katson mun kuntoon. Että aina se ei kuulosta hyvältä, jos ne pistää aivan eksaktiin, että sit pitää vähän katsoa, että mikä siinä niin kuin on paras, mutta yleensä sen kuulee siinä alatajuksien summana parhaiten niin kuin heti kuulokuvallisestikin, että mikä se on. Mutta silleen, kun ne pistää tuossa visuaalissa niin kuin kuntoon, niin kyllä se aina on ollut paras vaihtoehto. Sitten se summa on niin kuin parhaiten tuo koko helaa hoito. Ja basso Rider Dayboxin läpi veetty. Sitten mä oon tehnyt siihen tommosen, no mennäpä niihin kohta. Ja kitaroita on sitten niin kuin silleen, että on monella mikillä otettu aina per niin kuin kaappi, niin siellä on niin kuin direct kitara, eli suoraan kitaran jälkeen, että jos mä reamppaan tai jotain muulla, niin se on siellä. Ja sitten on kolmella eri mikillä, tai itse kahdella eri mikillä, viisieskalla ja sitten tuollaisella nauharoijerilla. Ja sitten on kitarapedaleiden jälkeen joku dirkka, missä on säröt ja kaikki mukana, effarit on mukana, mikä on tosi cleanin kuulosia. Mutta mä oon näistä kaikista valkannut ja mä oon ne oikeasti kuunnellut kaikki läpi. Ja ylivoimaisesti paras on ollut tuo Royerin nauhamikki. Se on sattunut hyvälle kohdalle ja se on niin kuin ehimmän kuulonen pläjäys. Se. Ja mennäänpä tähän rumpuihin vielä takaisin. Eli sitten tuossa on toi snare-raita siis, niin kantit mä oon niinku erottanut eri raidalle tosta. Ne ei seuraa tätä samaa virveliraitaa johtuen hyvin vahvasta prosessoinnista, mitä siellä on. Ja sitten ne ei mätsää sit niinku keskenään kovin helposti, ja automaatiota on turha tehdä niin rajua. Niin helpompi vaan erottaa ne erikseen ja sitten tehdä niihin omat ryhmät. Ryhmiähän täällä on sitten sillä lailla, että rumpuja osalta on bassari, ryhmä, mihin kasata ne molemmat mikit. Ja sitten on snare-ryhmä, snare pre-process, mihin kasataan siis ylä- ja alamikki. Ja sieltä sitten ajetaan tonne mun räkille tämmöstä chain ykköstä pitkin, eli niin kuin muunin kanavaa pitkin tonne räkkiin, jossa menee patchpeihin, ton mun konsolin patchpeihin ja siitä sitten eri mulinekseille. Mutta siellä nyt on tässä mukana Transit Designer ja sitten 1176. Ja mä käytän sitä niinku miksissä ihan semmosenaan myöskin, että mä en ole sitä hirveästi niinku edes värittänyt sen kummemmin. Ja mä sitä miksiä ajan myöskin vähän totakin. Ja sitten se menee tämmöiselle, tämä ohjautuu tämmöiselle snare stereobussiin, missä on tai ryhmään, missä sitten on vähän vahvempaa EQ:ta ja on depleaderiä, eli tämmöinen kohinan poistaja, tai siis geitti, älykäs geitti siis. Tässä voi niin kuin säätää hyvin tarkasti, että mitä sieltä vuotaa ja mitä ei. Ja sitten on Arosour on distressori. Mulla tuossa on distressori räkissäkin, mutta tämä on nyt tuo stereo asia jo tässä kohtaa, niin mulla on vain yksi, niin tämä plukari on kyllä niin lähellä sitä, että tämä ajaa kyllä saman asian. Ja sitten on triggerikanava. Eli sitten mä ajan stereosnareja tähän triggeriin. Ja sitä myöskin kaikuu. Itse asiassa nämä kaikki muutkin menee kaikuun, mikä on tuo TCVSS3. Ja se on pelkästään virvelikaikuna tämmöinen. Tämä on siis 6 tonnista tuttu ja tuommoista aikaa mä virveliin pasäytän, että isohko tilaa, mutta haikuttia on sitten 4 kiloa, että se matto räsähä siellä ihan kauhean tuimasti sitten. Ja sitten mä sideseinaan kitarakanavaa, komppikitaroita myöskin tällä, eli komppikitarassa on kompura, jota mä syötän sitten, tai snareja syötän siihen, eli aina kun snareisku tulee, niin se vähän kitarat väistää siinä kohtaa pikkusen. Sitten on overheadi, mihin mä kasaan molemmat overheadit, siellä on Universal Audio 176 plukaarina. Sitten on frekvenssi, mahtava lineaari modessa toimiva Steinbergin oma EQ, hyvin kirurginen työkalu, tällä mä teen paljon semmoista niin kuin
niin kuin kirurgista asiaa, eli poista vinkkunoita pelleistä ja muovaan ehkä sitä, niin kuin, jos pitää jotakin mikrofonin yleissoundia muovata, niin ennen kuin mä teen sillä mitään muuta, niin mä muovaan sen yleensä lineaarisesti tällä. Tämä on erinomaisen kuulonen ja hyvä käyttöinen EQ. Sitten mun tämä Focusritein tai Brainworksin tekemä iso 130 kanava, mitä mä tuun käyttämään, siis tässäkin tuutte näkemään paljon tätä. Sitten on tomariraidat, mutta mä en muista, että tässä ei tomareita ollut yhtään kappaletta tässä biisissä, vai oliko? Kato taas. Joo, ei ole. Tää on pelkkää vuotoa, mikä tänne tulee, siksi on gainattu aika isolle. Mutta täällä ei ole tomareita ollenkaan. Mutta mulla on tullut kuitenkin, kun muissa oli, niin tää on tää sama. On näköjään bypassin nyt tuolta, mun turhat bluecardit tääkin taitaa olla bypassina. Ei, no, pistää sekin bypassille. Ryhmä ainakin kiinni. Ehkä tää kanava on ihan täällä turha, mutta mä annan sen siellä olla. Sitten on tuo huone. Huone, niin sitä mä oon lännännyt aika paljon tällä Purple Audion, mikä vastaa niinku 1176 D-revisiota, kohan se nyt on. Kaikista äkäisin revisio 76, niin sillä mun sit niinku vähän länänyt tuota huonetta. Sitten on taustalaulut, siellä on vaan tämä BX-konsole, missä on kompuraa, EQ-ta, ja sitten on diesseri, mun tota Wavesin Sibilance. Sitten mä ajan näitä niinku omaan reverbiin, on tämä Phoenix Reverbi, aivan älyttömän hyvä reverbi vehe Exponential Audion tekemä, tai nykyään Isotopin omistuksessa oleva firma. Aivan kauhia hyvän kuulonen. No sitten on kliinikitaraa, siellä on myös frekvenssiä, sitten on tuota SK Notesin tämmöinen koorus, ja sitten on Acme, tämmöinen tuota, aika tota, äkänen kompura myöskin, joka on Brainworksin tekemä, tai siis Plugin Alliancen tuotteita. Hitsin hyvän kuulonen, aika värittävä, mutta hienon kuulonen. Sitten täällä on Guitar Solo-ryhmää, siellä on myös BX-konsole, eipä muuta. Sielläkin on vähän raikastettu. Tämä näyttää, että täällä on paljon, mutta oikeasti nämä napit ei pidä millään lailla paikkaansa, mitä tässä näkyy. Eli jos tämä nyt näyttää, että tässä olisi 9,5 dB, niin no, missä se takaisin siihen 9,5, niin todellisuudessa, kun mä oon mitannut nämä tuolla Plugin Doctorilla, niin se saattaa olla kuin 6 dB oikeasti. Ja sen takia, kun niissä diskeissäkin, niin kuin tuossa munkin konsolissa, niin ei mikään kanava soundaa samalta, ja niissä on aika paljon eroja, että miten potikat toimii. Ja topologiassa sen verran toleranssieroja, että ne ei koskaan ole tavallaan identtisiä. Ja tosiaan kitaroita on ne kaksi, ja tämmöistä left-right-kitarakomppia, sooloja on silleen, ja melodioita siellä seassa. Ja sitten on kivasti, että on yleensä yksi voxuraita. Täällä mä oon tehnyt tämmöisen efektiraidan vielä toisen, mä oon kopioinut vaan tuon toisen raidan tuohon, ja A-osat on tämmöisellä niin kuin puhelinefektisoundilla, ja siinä on sitten vähän säröä mukana myöskin, eli siinä on toi SSL:n legendaarinen niin kuin talkback-kanavan, eli listen mic-kompressori, joka on joku tuottaja sen silloin 80-90-luvulla hiffas, että ei saakeli, että kuulostaa hyvälle tuo, kun sä puhut siihen mikkiin se kompura, niin ne joku jossakin studiossa, niin sitten kutsui sinne jonkun kolvaamaan irti sinne piirit siitä, ja ne mallinsi sen sitten niin kuin tämmöiseksi boksiksi, ja siitä on tehty ne plugari sitten. Niin kuin. Se on semmoinen hyvin niin kuin smässäävä kompura. Ja sitten on Elysian karakteri, joka on varmaan maailman paras säröitin. Mä ajattelin ostaa tämän raudan, tämä on niin hyvä tämä plugari-versiokin, Brainworksin. Plugin Alliancelta löytyy tämä. Tämäkin tuote on ihanan kuulonen vehe.
Itse asiassa tuo on muuten tuolla mixanalog.com, missä voi siis miksata tai raitoja bonssaa sen niin kuin oikein studion läpi. Ne on modannut nuo kaikki vehkeet, tai niillä on läjää vehkeitä siellä, mitkä ne on modannut silleen, että ne on napit irrottanut siitä ja laittanut siihen digitaaliset potikat ohjaamaan niitä. Niitä voi niin kuin netin läpi sitten, niin kuin sinne voi upottaa niiden serverille raidan ja ostaa aikaa, joka on aika halpaa, ja sitten niin kuin prosessoida niin kuin, ja vähän antaa nuppeja. Käykää tutustumassa. Mä voisin tehdä siitä kirjallisen videon vaikka mixanalog.com. Niillä jätkillä on hyvä meininki siellä. No joo, ja sitten on tuota taustalaulut. Niitä on tämmönen pikkuläjä. Ne on left-right meiningillä, eli stereo. Kaikki on niin tuplattu kahteen kertaan. Tai siis tuplattu kaikki. Ja efektiasioista mulla on silleen, että mä teen yleensä hyvin paljon reverbejä. Mä teen kaikille tavallaan niin kuin osa-alueelle omat, että mä en syötä ikinä oikeastaan niin kuin laulua muuta kuin sinne laulureverbiin. Ja niin kuin mä oon merkinytkin täällä, että Vox ja B-Vox. Ja täällä on PCM42, joka on räkissä oleva siis rauta. Ja se on sinne menee vähän kaikkea, mutta kun niitä on vain yksi siinä. Sitten mä dikkaan noista akustika-audion tuotteista, niin mä oon tehnyt Lemonilla, Lemon-nimisellä dileillä sitten lauludilsat tonne, ja eksportoinut sen sitten tähän audioraidaksi, koska tää on aika HPU-sevi ollakseen ihan vaan niinku stereo-delay. Mutta siinä mä oon ajat laittanut vaan vähän eroa noihin aikoihin ja left-rightin välillä, ja sitten drivannut sitä vähän, filtteroinut hyvin vahvasti feedbackia, ja ottanut tommosen analog delay kurvin tonne tai mallinnuksen. On mahtavan kuulonen, kuunnellaan kohta sitä. No siinäpä se niin kuin olisi. Sitten on paljon automaatiota, sitähän tulee aina. On efektejä automatisoitu, on panorointeja, on volyymeja nyt pääsääntöisesti. Dileitä, jotakin extreme delay-hommia on syötetty niin kuin sanakohtaisesti tyyppisesti. Ja sitten on volyymeja, paljon volyymeautomaatiota. Ja täällä jatkuu sitten myöskin volyymeautomaatio. Elikkä se on semmoinen, mitä sitä vaan tulee paljon ja sitä ei kannata kaihtaa. Volyymeautomaatiota, mitä enemmän jaksaa tehdä ja nysvätä, niin sitä eheämmän kuuluu, niin sitä vain niin kuin tulee. Varsinkin tämmöistä, niin kuin, tämä on tämmöistä vähän Hellacopters-tyyppistä rockia. Mutta kuunnellaan tähän väliin, että miltä tämä soundas ennen miksausta. Joo, näin, tästä lähdetään. Joo, ei kun vaan töi. Ja tältä tämä soundaa sitten, nyt kun mun tätä vähän kopeloinut. Eli mä pistän nyt soimaan tämän ja kuunnellaan, mulla on lupa bändiltä, niin kuunnellaan nyt sitten vaikka koko biisi. Mä kommentoin tähän väliin kaikkea typerästi tässä samalla. Alright, hyvääpä matkaa.
nyki, kun tuo Movavin, siis tuo screen capture softa vie jonkun verran koko ajan resursseja tuosta, niin todellisuudessa CPU on siis tämän näköistä, eli Nuendon mittari näyttää mun kokonaistietokoneen prosessointi jo, ei pelkästään niin kuin CPUta, vaan DPC-viivettä mittaava. Ja tuossa näkyy sitten tuo mun CPU, se on 30 suurin piirtein. Eli tämä ei tää ihan, tämä Steinbergin Kubase ja Nuendon mittari mene silleen, että nyt tänne ei kärsisi laittaa enää plukareita, mutta tännehän kärsii laittaa vaikka kuin paljon vielä. Eli tämä ei ole sellainen lineaarinen, niin kuin saattaa jo muutamalla plukarilla jonkun verran nousta, koska sitä laskentaviivettä tulee sinne. Mutta sitten se alkaa vaan niin kuin pikkuhiljaa sitten nousemaan ja tuossa niin kuin tekee kaikkea pientä matkan varrella. Mutta joo, tätä oikeastaan vokaalikanavaa niin sen verran pakko vilautella, että täällä niin kuin tosiaan on, mitä mä äsken luettelin, niin Kompuran jälkeen on sitten tämä frekvenssi, ja täällähän on aika jännänäköinen käppyrä. Ja tällä mä tavallaan on korjannut sen mikin soundin. Eli mitä se niinku alun perin sen minkälaista vastetta se mikki on tuottanut, niin tällä mä oon sen korjannut semmos, mitä mä haluaisin sen olevan. Eli lineaarisesti, että mä en sitä vaihetta siellä käännä yhtään tai tee vaihe eroja sinne eri, koska aikaa tulee aina lisää, mitä enemmän filtteroi sitten noita alueita, niin sitten mä haluan pitää kuitenkin sen niin kuin kiinteinä, niin sitten ei tai stabiilina, niin ei vaikuta sitten siihen vaihevasteeseen typerällä tavalla. Mutta tää on tämmöistä niin kuin tavallaan liftaamista, että mä halusin ne vähän enemmän semmoista niin kuin puhe yläkeskialueen semmoista erotteluvuutta tai sitä niin kuin semmoista ja vähemmäksi sitä alamidle mutaa tai semmoista lähiääni mutaa, mitä sinne tuli. Ja se oli aika herkästi reagoiva niin kuin tonne S-sille ja semmoiselle transientille. Mä pikkusen sieltä hillitsin sitä. En paljon, nämä on aika pieniä nämä kaikki. No tuossa on 6 dB tuo suurin tuossa, mutta se on niin kuin tosi monta oktaavia tuossa. Se on yli 2 oktaavia on toi, mitä se tekee, eli Gu-arvonahan se on tuo levein tuossa, niin 0,5, eli on tosi leveä tuo, mitä se niinku tekee, ja sitten mä oon vähän sitä vielä tuolta niinku ylämidlestä vielä pikkasen niinku auttanut. Eli tällä mä oon muovannut siis sen mikrofonin tuottaman soundin sellaiseksi lähtötilanteeksi, minkä minä haluaisin kuulla siinä. Ja sitten tullaan näihin väritysasioihin. On Akustika Audion Goldi. Mä käytän sitä kanavaa tosi paljon, mutta tähän mä nyt oon valkannut vaan tuon EQ:n. Eli jos mä vaikka nyt soolotan ton Voxun tosta noin. Otan tuo B-osa. Silloin mentiin vaan, oli vauhti tärkeää, mietitty ei. Eli tää tekee paljon. Elikkä ennen tätä. Ei. Silloin mentiin vaan, oli vauhti tärkeää. Ja jälkeen. Ei. Silloin mentiin vaan, oli vauhti tärkeää. Eli tää tekee niinku tosi paljon. Ja sittenhän siellä on tää chain, eli mä puhun chainina niitä, mitkä on niinku semmosia mun analogi, niinku reittejä tonne analogiosaston puolelle. Niin tää menee yhdelle putki-EQlle kanssa sitten tommoselle warm audio putki pultekin tyyppiselle, johon mä oon tehnyt nää pultekin normaalia asiat, eli pikkasen sitä niinku ilmavuutta lisää ja sitten sitä alamidlen boostausta ja kuttausta yhtä aikaa, että siinä on semmoinen, niin kuin, se tekee tosi jännän sloopin, sitä kannattaa katsoa videoita, sitä on aika hyviä videoita. Ja sitten on tämä BX-konsole.
jolla mä pikkusen alamidleä on louhinnut takaisin. Tää tekee kauhean kivasti tälleen, niin kuin, tai musiikallisen kuulosti tämä BXEQ, näitä, tai Brainworksin tuo, tää isa sarjan vehe. Ja sitten mä oon täällä myöskin laittanut vähän virtuaaligeiniä sille ja sitten ihan snadisti kompuraa. Ei, silloin mentiin vaan, oli vauhti tärkeä. Ennen. Mietitty ei, miten tästä selviää. No joo, no, vähän hämääksi tulee kovempaakin tämän jälkeen, mutta se kuitenkin tekee sitä pikkasen niin kuin, ihan vähän niin kuin lämmittää sitä alakertaa ja sitten myöskin niin kuin, ihan vähän vielä sitä dynamiikkaa länää silleen niin kuin, pitemmällä niin kuin, ajalla kuin tuo uadi täällä. Tämähän on niin kuin, tosi nopeilla releaseillä ja tosi nopeilla atakeilla. Eli yksi tuossa ne menee vähän niin kuin, eri päin näissä amerikkalaisissa vehkeissä. Eli nopea on täällä silloin, kun se on niin kuin, täpöllä atakki. Ja sama release, se on nopein silloin, kun se on täpöllä. Eli hyvin monella valmistajalla menee silleen, että se on niin kuin päinvastoin, että aika kasvaa, kun tämä suurenee, mutta eipä mene tällä vehkellä. Ja tämä sitten niin kuin... Silloin mentiin vaan, oli vauhti tärkeää, mietitty ei, miten tästä selviää. Katon kautta pyyrien, ojan pohjaa kynnättiin. Tää kasvaa, niin kuin mä haluan niitä koota ja teetä ja semmosia sieltä niin kuin, ottaa enemmän haltuun, niin tuolla niitä saa kivasti. Se on niin supernopea ilman säröä tuo, että sillä saa niitä haltuun. Mutta joo, tuo delay-asia pitää vielä katsoa se, että eli toi Lemoni tekee siis tällaisia asioita, jos mä pistän ton nyt soololle vaikka ja ton liidilaulun. Mistä ne tulee? Eli tollasia. Ja sitten kuunnelkaa tuota häntää tässä, kun mennään tähän Britke-osaan, niin laulu. Noin. Ja sitten täällä ihan miksin seassa, niin tää on aika tämmönen, niin kuin mun mielestä jotenkin kauhean niin kuin kuulostaa semmoiselta niin kuin analogilta tai rautamaiselta, eli se on niin kuin jotenkin musiikaalisen kuulon. Kuunnellaanpa tuossa niin kuin ja sitten semmosia edittiasioita, mitä mä tähän tein, niin täällähän on tämmösiä, kun kertsiin mennään, niin tässä jää instrumentit niinku soimaan. Niin mä tein tänne crashin väärinpäin ja näitä kitaroita täältä valkkasin ja tein niistä kitarakanaa tämmösiä niinku stereoraitoja, minkä mä sitten tein tän kuuloseksi. Ja miksi se soundaa sitten tältä? Ja tuolla on tuo, kun tää virveli on niinku yksistään tuolla, tai rummut. Antaa kivan voimaan sille niinku kertsiin lähölle, että näitä mä tarjoan hyvin useasti kaikenlaisia niin kuin, malleja, jos musta tuntuu, että ei niin kuin, joku osa lähde tarpeeksi niin kuin, stydisti käyntiin. Ja siellä on joku esimerkiksi taimiongelma, että joku kitara tai basso tai rummutseri, se voi olla ihan mikä vaan, mikä aiheuttaa sellaisen, mikä ei heti lähde niin kuin, sillä oikealla groovella tai oikealla niin kuin, meiningillä käyntiin, niin
tällaista saa hyvin niin kuin irrotettua sit sitä, niitä niin kuin erikseen, että se tavallaan se pysäyttää sen A-osan grooven kokonaan ja sitten lähtee niin kuin uusi juttu, niin se kerkee sille ja kyllä mä niitä sitten aina siirtelen ja editoin tarpeen mukaan, mutta tämä bändi nyt on kyllä niin stylisti aina kasassa, että ei tätä tarvinnut hirveästi. Niin kuin, ja tämä on ilman klikkiä tehtyä musaa vielä. No sitten taustalaulut, niin siellä on vaan paljon. Paljon lauluja ja niitä mä oon vähän niin kuin editoinut sillä lailla, että niin kuin turhia pois sieltä. Kuunnellaan tuolosta. Oho. Joku ääni siellä vähän vielä pykii, mutta katsotaan sitä vielä. Se oli Jollin vesiin syviin. Noin. Joo, ja tuo kanttihomma, niin mä tähän halusin semmoista aika etäistä. Mä oon bassaria tuohon A-osaan vähän niin kuin tehnyt tämmöistä volumeautomaatiota. Ja sitten virveliin hyvin vahvaa kaikenlaista. Otetaan täällä, missä se tuolla on kantti. Täällä on näitä ryhmiä vähän ylimääräistä. Eli niin kuin kuulette, siinä on aika paljon reverbiä ja... Mut se setin kanssa kuulostaa sitten niinku... Elikkä tolleen. Tuolta on vähän hankala leikata nuo taimihaikat pois tuolta. Siellä kuitenkin tota, pelti soi, enkä mä nyt jaksa näitä tänne lähteä korvaamaan, että ei, niin kuin, ei ole tarpeen. Tässä saa olla semmoista orgaanistakin asiaa, ettei se... Nämä on ihmisiä kaikki. Virheitä saa välillä olla ja ne välillä kaunistaakin tämmöistä musaa, että ne ei niin kuin aina tarvitse niin silkkistä olla kaikki. Mutta joo, tämä nyt oli tämmöinen lyhyt pläjäys tota, avasin tässä tämän yhden miksi ja kyselkää, jos tulee kysymyksiä ja mä varmaan kun mä saan editoitua sen pitemmän videon, niin siinä on sitten niin kuin ihan alusta lähtien kaikki, mitä mä oon tähän tehnyt. Tämän kysen omaiseen biisiin, niin voitte sitten siitä niin kuunnella. Ja mä yritän jotenkin jäsenellä ne asiat sinne vielä silleen, että ne on niin kuin helposti kelattavissa, koska se on tosiaan 3,5 tuntia pitkä, niin aikamoinen fakiri saa olla, jos sitä niin kuin seuraa ihan niin kuin, varsinkin kun mun pärstää nyt ei vielä näissä näy, niin ja en ota rautoja eikä mitään muutakaan niin kuin näkyy, vaan tää nuendo tässä pohjalla, niin voi olla vähän raskasta seurattavaa, mutta tuota, tässä oli tämä osio, ja näihin edittiasioihin ja miksaamisiin yksityiskohtaisemmin mä paneudun vielä jatkossa lisää. Ja, mutta tässä mä avasin tämän yhden tota suunnan, miten mä näitä teen, varsinkin silloin kun mä itse oon äänettänyt, niin sitten miten mä lähestyn näitä tuota asioita. Mutta kiitoksia kuuntelusta ja seuraamisesta ja ei muuta kuin hyviä miksauksia kaikille. Hyvää kotioloja sinne ja pysykää terveinä.